Moi! Moi! Niin tässä videossa me kerrotaan, että keitä me ollaan. Juu. Mun nimi on Keiti. Ja mun nimi on Amelia. Ja meidän kanavalle tulee siis vähän kaikenlaisia sekalaisia videoita, mutta meille tulee enimmikseen pelkkiä videoita. Ja sitten saattaa tulla just tämmösiä opettelyvideoita tämmösiä, ja sitten me vaan laitetaan kamerat tuohon kuvaamaan. Ja joo, ja sitten me tehdään varmaan semmosia ihan videoita, mitä yleensä kaikki petsitubettajat tekee. Ja sitten saattaa tulla jotain muita spesiaalihommeleita. Ja sitten meillä saattaa jossain vaiheessa tulla joku sarja, jos me vaan jaksetaan ruveta tekee. Ja jos on aikaa ja näin. Ja rupesitte ehdottomasti tilaamaan, jos tykkäät ja niin. Siis toivottavasti viihdyt meidän kanavalla. Ja nähdään ensi videossa. Moikka! Moikka! Jos sä tykkäät meidän videoista, niin followaa meitä, koska me ollaan parhaita.